Tervetuloa Kiken tehojumppaan. Olen tarkoittanut ohjelmani teille kaikille. Lähdetäänpä siis heti liikkeelle. Aloitamme lämmittelyllä. Hypitään haara perushyppyjä musiikin tahdissa. Otetaan myös kädet mukaan liikkeeseen. Ja valmiina. Haara perus. Ja vielä. Vielä. Ja sitten jatketaankin heilurihypyillä. Nyt. Hyppy. Yks, kaks. Ja vielä. Hyvä. Sitten paikallaan juoksua, jolloin nostetaan polvia vuorotellen mahdollisimman korkealle ylös. Yritetään pitää ryhti hyvänä. Jatketaan juoksua nostaen jalkoja myös mahdollisimman korkealle taaksepäin. Valmiina. Eteen. Ja taakse. Ja eteen. Ja taakse. Ylös. Korkealle. Ja eteen. Vielä. Ylös. Korkealle. Hyvä. Ja sitten rauhallista paikallaan juoksua. Ravistellaan hyvin käsiä ja jalkoja. Hyvä on. Riittää.